Tervetuloa podcastiin vihreiden kansanedustajaehdokas Jyrki Kasvi ja perussuomalaisten kansanedustajaehdokas Matias Turkkila. Tämä on itse asiassa teille molemmille toinen kerta meidän podcastissa. Päätte kunnian siitä. Tänään puhutaan vaalikoneista ja myös sitten siitä, että millä tavalla vaalikoneet vaikuttavat ihmisten äänestymiskäyttäytymiseen ja miten algoritmit ylipäänsä tai tämmöiset niin kuin, sosiaaliseen mediaan liittyvät algoritmit myös, miten minkälainen vaikutusvalta niillä sitten on niin kuin tämmöisessä poliittisessa ilmapiirissä. Mutta aloitetaan näistä vaalikoneista. Molemmilla teillä taisi olla semmoinen tilanne, että tässä Helsingin Sanomien vaalikoneessa, kun vastasit, teitte sen vaalikoneen itse ja vastasitte niin kuin samoilla kysymyksillä, tai annoitte samat vastaukset, jotka olitte itse antanut siinä vaalikoneessa aikaisemmin, niin saitte ensimmäiseksi ehdokkaaksi jonkun ihmisen toisesta puolueesta, niin mitä te ajattelette tästä? No oikeastaan mä ymmärrän sen, mitä Helsingin Sanomat jo takaa, koska meillä on kuitenkin niin kuin puolueiden listat. He halusivat korostaa sitä puolueen roolia, mutta se korostui niin vahvasti, että siinä sitten ehdokkaat jäi kokonaan jalkoihin, että sieltä saattoi tulla vaalikoneen tulokseksi sellainen tyyppi, jolla oli 81% samat vastaukset, ja sen sijaan siellä sitten muutama ruudun, kun veti eteenpäin, niin sieltä sitten löysi itsensä ja monia muita, jotka oli ollut paljon lähempänä sitä omaa vastausta. Eli se algoritmi ei ottanut riittävän hyvin mun mielestäni huomioon sitä, että kuinka paljon meidän on puoluekentässä päällekkäisyyttä, tai justiinsa sitä, että millä tavalla eri puolueiden äänet hajoaa siinä, että, ja millä tavalla erilaiset puolueet sitten optimoi omaan vaalikäyttäytymistään. Esimerkiksi monella saattaa olla sellainen tapa, periaate, että he yrittää pikkusen erottua omasta puolueestaan, jotta ei saa niin kuin enemmän osumia sitten vaalikoneessa. Niin nyt tämä uusi tapa, minkä Helsingin Sanomat oli tehnyt, niin rankaisi siitä aika rajusti, koska silloin sä et voinut mitenkään tulla vaalikoneen tulokseksi. Joo. Kaikki ei välttämättä lukenut sitä Hesarin pitkähköä juttua, mutta tosiaan mun kohdalla kävi varmaan suunnilleen samalla tavalla kuin Jyrkilläkin, eli me täytettiin joitain viikkoja aikaisemmin vaalikone. Siinä oli Helsingin Sanomien ja sitten Ilta-Sanomien kone samassa, ja tällaisessa tyypillisesti on niin kuin kymmeniä kysymyksiä, olisiko se ollut 30 kysymystä Hesarilla ja sitten saman verran Ilta-Sanomilla. Ja sitten kun on kovalla vaivalla vastannut, perustellut, tallentanut, niin sitten jonain päivänä tulee aina ehdokkaalle se hauska päivä, että vaalikone sitten avataan, ja sitten tämä on hyvin tyypillistä vaaleissa mukana oleville, että he sitten nakuttelee siihen omat vastauksensa ja odottaa sitä suurta iloa, että kun sitten saa itsensä siitä suositelluksi. Mä oon itsekin joskus tälleen tehnyt, mutta nyt oikeastaan tämä näyttäytyi tämä ongelma mulle ensimmäistä kertaa juurikin niin kuin tällä tavalla, että mä oletin, että kun mä vastaan samalla tavalla ikään kuin äänestäjänä, kuin että miten mä olin ehdokkaana vastannut. Totta kai sieltä tulee mun oma kaunis isonenäinen nekku sitten siinä ensimmäisenä, mutta eipä tullut. Se Hesarin vaalikone suositteli mulle Suomen Kansa ensin puolueen, olisiko ollut Miki Sileoni nimistä kaveria, en tunne, mutta hänen matchinsä muhun oli 84%. Ja tässä tuli vähän tällainen niin kuin ihmeellinen, että mitä nyt oikein niin kuin tapahtui. Mä muistin, että hetki aikaisemmin yksi meidän toinen Helsingin eduskuntavaaliehdokas Mari Rantanen oli itse asiassa saanut täsmälleen samantyyppisen ikään kuin väärän matchin. Vähän niin kuin olisi väärä deitti sitten tullut tavallaan niin kuin pöytään mukaan, mutta tälleen tämä niin kuin avautui. Ja sitten hetken kuluttua mä huomasin, että Jyrkillä on täsmälleen samantyyppinen ongelma. Ja nyt sitten ehkä me lähdettiin molemmat yhtä aikaa pitämään tästä meteliä ja sitten tästä niin kuin tavallaan pienestä virheestä nyt sitten tulikin isompi juttu, että tälleen alkuun. Joo, mikäli mä ymmärsin oikein, niin tästä Helsingin Sanomien kirjoituksesta myöhemmin, että mitä tässä oli tapahtunut, niin itse asiassa vain 40% ehdokkaista päätyi niin kuin oman puolueensa alueelle, eli vain 40% ehdokkaista oli mahdollisuus saada niin kuin itsensä vaalikoneen tulokseksi. Näinpä. Ja nyt tässä tosiaan, että tässä on puitu nyt asiaa aika pitkään ja tässä on erilaisia sit väitteitä esitetty. Ja tietysti tämän niin kuin vaalikoneen ikään kuin se, että miten se toimii, siellä on kasa koodia,
sisällä, ja se sitten laskee aika monimutkaisiakin niin kuin laskutapoja käyttäen. Mutta että tämä, nyt ehkä tähän niin kuin päivän aihepiiriin, että miten ihmisten pitäisi suhtautua koneen suositukseen, ja kuinka niin kuin annettuna sitten kannattaisi tällaisen, siinä niin kuin tällaisen ikään kuin monimutkaisen laskutoimituksen tuloksia ottaa. Että nythän näistä samoista lähtöasetelmistahan voi päätyä hyvin moneen eri tapaan suositella ehdokasta. Ja nyt tässä sitten Hesarin tämä valitsema ensinnäkin laskutapa plus myös sitten se esitystapa sai niin paljon julkista moitetta, että sitten yhtiö päätyi muuttamaan tätä ikään kuin käsittääkseni sekä algoritmia että sitä esitystapaa. Ja nyt ollaan tilanteessa, että molemmat saadaan ilmeisesti itsemme sieltä taas. No. Mutta tässä on syntynyt nyt sit keskustelu, että mitä tässä oikein tapahtui. Ja totta kai, että jos kone näyttää suosittelevan systemaattisesti jotain muuta kuin sitä, että mitä nyt ehkä konsensus sanoo, että sieltä pitäisi tulla, niin saako joku tässä sitten ikään kuin etua? Jos saa, niin miksi? Ja tämä on tietysti niin kuin hirveän hyvää maaperää oikein monimutkaiselle niin kuin salaliittoteorioinnille siitä, että tehtiinkö tahallaan, tiesikö joku, kuka on viilannut jotain linssiä näin päin pois, mutta toisaalta tämän alueen tai tämän aihealueen monimutkaisuus on niin suurta, että tästä on hirveän vaikea esittää mitään niin kuin hyvin varmaa väitettä. Mutta nyt ehkä sen verran kuitenkin on, että tosiaan Hesari muutti sitä. Tämä on jo itsessään aika iso duuni tai ikään kuin iso aktio. Ja mun mielestä mitä enemmän tätä niin kuin pohditaan julkisuudessa ja mitä enemmän yhtiö avaa tämän koneen toimintalogiikkaa julkisuudessa, niin sen parempi tietysti. Niin koska mietitään, että kuitenkin vaalikoneilla on kasvava merkitys ihmisten äänestyskäyttäytymisessä, joka tarkoittaa siis sitä, että moni, joka ei tunne tai seuraa politiikkaa, saattaa niin kuin vaalikoneesta katsoa, että keihin kannattaisi tutustua. Ja sen takia ne on tosi tärkeitä ja sen takia esimerkiksi tämmöinen tilanne, että sua on mahdotonta saada vaalikoneen tulokseksi tai vaalikoneen suositukseksi, niin se kirpaisee ehdokasta aika lujaa, että näissä on niin kuin kuitenkin isoista poliittisista kysymyksistä, asioista kysymys, ja sen takia, koska näillä vaalikoneilla on valtaa, niin sen takia tämä Helsingin Sanomien päätös sitten, että ne avasi sitä vaalikoneen toimintalogiikkaa, on hirveän tärkeä, ja mun mielestä hyvä esimerkki muille vaalikoneille, että niiden kanssa kannattaa avata niitä algoritmeja, joiden perusteella se vaalikone sitten sen suosituksensa antaa. Jos mä koitan niin kuin konkretisoida tätä ongelmaa, että tässä on niin kuin tietyssä mielessä, kaikki tuntee niin kuin kaupan hyllyrivit, että miten muonat ja safkat ja hillopurkit sun muut laitetaan niihin. Että kaikkein kallein paikka on ihmisen silmän tasalla, ja se on tietysti niin kuin paras paikka, eli yleensä jos haluaa kaupassa säästää, niin älä ota siitä silmäskohdalta vaan jostain muualta. No nyt ihan vastaavasti, että me emme tiedä, että miten meidät sijoitettiin siihen nyt kuvitteelliseen niin kuin ehdokaskaupan hyllyyn. Ja tämä on niin kuin tosi piinaavaa. Eli nyt selvästikään se niin kuin vanha tapa ei ollut käytössä, vaan joku jossain, ehkä hyvin pieni ryhmä ohjelmoijia, oli päättänyt toisin. Ja nyt kun meillä ei ole mitään keinoa, tavallaan niin kuin poliittisen järjestelmä ei ole mitään keinoa mennä sinne tavallaan vaalikoneen koodin sekaan, ei me päästä sinne, eikä varmaan meidän kuulukaan päästä, mutta et miten he asettaa meidät julkisuuteen? Onko se joku oma ajatus siinä vai onko se vain yrittänyt parhaansa ja nyt mogannut? Tämä on niinku iso kysymys. Niin ehkä sitä olisi kannattanut simuloida sillä viime vuoden aineistolla, että miltä tämä lopputulos näyttää, niin mä luulen, että he olisivat itsekin havahtunut siihen, että tämä ei välttämättä vastaa nyt tarkoitusta, että me ollaan menty liian pitkälle tässä uudessa esitystavassa. Joo. Mä yritin, eli tässä Helsingin Sanomien nyt ikään kuin puhehenkilö tässä on Esa Mäkinen, joka on ollut tätä ohjelmistoa tekemässä ja sitten taas kommentoinut paljon tätä asiaa. Mä yritin häneltä eilen Twitterissä tiedustella, että niin kuin, kuinka paljon nyt on sitten ikään kuin se vaalikoneen
antamien suositusten määrä muuttunut. Mm. Jos vertaa vanhaa algoritmia tähän uuteen, mutta hän nyt ainakin siihen mun kommenttiin vastasi, että tätä ei ole mahdollista laskea. Toki voi olla, ettei se nyt ihan niin kuin apteekin hyllyltä tuu, mutta kun nyt olettaisin, että kone pitää sisällään vastaukset ja olisi mahdollista sitten niin kuin katsoa se toki jonkun työllä ja laskutoimituksen tuloksena. Mutta jos mä vielä palaan tähän, eli eikö nyt niin käynyt, että nyt Jyrki sun tapauksessa, mehän ollaan toki niin kuin poliittisen äänestän normaalin nelikentän ihan eri päissä, mutta että jos nyt mitataan tätä, onko tämä vasen, oikea ja sitten täällä on konservatiivi ja täällä on liberaali akseli, niin mä piirrän tästä, mä kohta näytän tämän tarkemmin sinne päin. Eli sinun tapauksessa kävi jotenkin niin, että olit täällä niin kuin vasemmistoliberaalin jossain tossa ja vihreät oli sitten jossain tässä, mutta sinun tapauksessa sitten feministipuolue, ikään kuin, jonka jäsenet, eduskuntavaaliehdokkaat, oli Helsingissä vastanneet niin kuin yhtenevästi, että sen tavallaan niin kuin yhteinen voima imi sinulta ne, jotka olisi muuten saanut sinut niin kuin ehdokkaaksi. Mutta kuinka paljon sitten tätä tapahtui, niin vaikea sanoa. Ja minulla kävi taas niin, että mä asettaudun johonkin tänne oikeasta konservatiivin kohdalle, perussuomalaiset olisi ollut tuolla, ja sitten taas se, jota minun vastauksella suositeltiin, olikin täällä. Tästä kuvasta ei hirveästi saa selvää, mutta jotain tällaista se löytyy siitä Hesarin jutusta. Mutta että niin kun, hyvin niin kun jotenkin arkijärjen vastaista vaalikoneen käytös. Joo, ja kun se siinä toi arvokarttahan yritti vaan yksinkertaistaa sitä, koska todellisuudessa se on 30-ulotteinen se alue, mihin me sijoitettiin itse itsemme vaalikoneella. Ja myös sit se, mikä kannattaa vaalikoneen vastaajien aina muistaa, että vähän siitä riippuen, että millainen aamu on sattunut olemaan, että onko täysin samaa mieltä vai jonkun verran samaa mieltä johonkin asiaan. Sä saatat niin kuin muutaman tunnin päästä vastata sen eri tavalla, ja se antaakin jo ihan eri tuloksen vaalikoneessa, koska siellä on 12 000 vastaajaa. Tämä on itse asiassa sama juttu, minkä onkaan sitä huomannut, kun joskus on tehnyt eri päivinä, niin siinä on ollut pientä heittoa. Ja sitten kun jotkut kysymykset on vielä sellaisia, niin kuin otetaan vaikka viinit maitokauppoihin, niin siinä on puolensa ja puolensa. Et itse asiassa ainoa oikea vastaus olisi, en osaa sanoa, mitä tietenkään ei voi käyttää, koska siitä tulee heti irvileuvat kimppuun. Ehkä siinä just pitäisi olla tämä puolensa ja puolensa optio. Että, joo. Tai että voisi jotenkin pilkkoa kysymystä. Jos vaan nostat sitä. Joo, hyvä. Joo, niin tässä on kun oli puhe, tai just sanoitte, että nyt tämä Hesari on avannut tämän vaalikoneen niin kuin algoritminsa tai tämän logiikkansa, niin korjatkaa, onko mä väärässä, mutta oliko siinä niin kuin aikaisemmin perustelu, minkä takia näiden vaalikoneiden, tai niin kuin, että miksi ihmiset on sanonut, että minkä takia vaalikoneiden algoritmit ei voi olla avoimia, olisi se, että silloin nämä niin kuin vastaajat tai eduskuntavaaliehdokkaat ei pääsisi jotenkin niin kuin tietoisesti hyötymään siitä niin kuin tiedosta, mitä näihin algoritmeihin liittyy. Onko siinä ollut joku tämmöinen ajatus? Siitä on varmaan ajateltu näin, mutta onhan vaalikoneiden vastaajat pyrkineet optimoimaan niitä vastauksia, niin just esimerkiksi jonkun verran, että hajauttamaan sitä, että vaikka ryhmä kattaa mahdollisimman laajan osan. Ja nyt sitten tulikin tällainen tapa esittää tulokset, joka palkitsi siitä, että sä olit tiivistänyt sitä. Niin kyllä, varmaan tämä on siinä ollut taustalla, mutta kyllähän ehdokkaat yrittää koko ajan kuitenkin analysoida sitä, että miten tämä toimii ja optimoida vastauksensa sen mukaan. Mutta voisi tästä sanoa, että molemmat olette sitä mieltä, että se on nyt hyvä asia, että Helsingin Sanomat on avannut tämän. Ehdottomasti. Ja kyllä joo, siis nämä pitäisi lähtökohtaisesti julkaista näiden, mä sanoin ehkä äsken vähän väärin ymmärrettävästi, mutta siis näiden ohjelmistokoodi pitäisi julkaista public domainiin niin, että sitä voi testata. Ja mun mielestä erityisen hyvä suojakeino ei koskaan ole ikään kuin se, että yritetään piilottaa jotain. Hmm. Että kyllä taas niin kuin monimutkaisiakin järjestelmiä voidaan niin kuin reverse engineerata, eli tavallaan niin kuin selvittää,
muilla keinoin, että miten ne toimii. Ja se niin kuin koodin salassa pysyminen ei ole hyvä keino sen ikään kuin hyvyyden varmistamiseen. Mitä te sanoisitte siitä, että riittääkö se, että se koodi on avointa ja kaikkien nähtävissä, vai pitäisikö olla myös niin, että näissä vaalikoneissa sit olisi vielä niin kuin, olisiko sanoa, niin kuin ymmärrettävällä tavalla kerrottu siitä vielä, että miten se toimii ja mitä asioita painotetaan, koska mä voisin kuvitella, että läheskään jokainen suomalainen, vaikka näkee tämmöisen lähdekoodin, niin ei ihan hirveästi välttämättä ymmärrä siitä, että miten se kuitenkaan toimii. Vaikka olisi ohjelmoinutkin kymmeniä vuosia, niin ei silti koodin katsominen koskaan niin kuin yksinkertainen asia. Että tässä on niin monta tuhatta vastaajaa, siis pelkästään jo ehdokasta, että sitten myös satoi tuhansia ikään kuin niitä, jotka täyttää vaalikoneen. Ja näiden niin kuin yhdistäminen 30-ulotteisessa avaruudessa vaan niin kuin pakenee ihmisen käsityskykyä. Mutta mun mielestä, että jos nämä on saatavilla, tavallaan se niin kuin vaalikoneen toteutus, että sulla on se lähdekoodi, joku voi sen tavallaan pystyttää ja katsoa, miten tämä toimii. Jos ehdokkaiden vastaukset on olemassa avoimena datana, niin kuin nyt aika hyvin alkaa jo olla, niin ihan hyvä niinkin, ja että me tarvittaisiin vielä kolmanneksi sitten jonkinlainen kooste niistä, että miten ihmiset ovat vastanneet. Ei tietenkään niin, että yksilötasolla voidaan etsiä, että no kuka Keuruusta etsi tästä postiosoitteesta itselleen vasemmistoliiton ehdokasta. Ei tietenkään, että sit pitää hävittää osa siitä datasta, mutta jollain ylemmällä tarkkuustasolla niin, että me saataisiin tietää, että millaista kamaa sieltä sitten tulee ulos. Mun mielestä se on ollut ihan siis aikaisempien vaalien yhteydessä ihan neutraalia uutisointia. Mun mielestä Yle, Maikkari, Iltalehti, kaikki esimerkiksi pressavaalien aikaan kertoi, että nyt tämä ja tämä ehdokas, muistaakseni Huhtasaaren, niin kuin ihmeteltiin sitä, että hän on saanut hirveän ison osan suosituksista. Ei siis uutinen siinä missä muukin. Mutta yksi, mikä on ollut tässä tapauksessa mielenkiintoista, on ollut se, että sitten se keskustelu, mitä on käyty esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, että on tilastotieteilijöitä ruvennut analysoimaan sitä ja ehdottamaan, että tämä kannattaisi ehkä tehdä sittenkin tällä ja tällä yhtälöllä, koska tämä antaa paremman tuloksen heidän mielestään. Että mun mielestä tämä keskustelun taso, mikä siitä kumpus, oli monelta osin niin kuin varmaan paransi jopa sitä Helsingin Sanomien uutta versiota. Niin, ja tuossa niin kaikessa ohjelmoinnissa on aina niin kuin loputon määrä erilaisia vipuja. Niitä voi ajatella vähän niin kuin isoina säätiminä, millä niin kuin käännetään juna raiteelta toiselle. Se tekee hirveän määrä erilaisia valintoja. No nyt sitten siinä lopullisessa vaalikoneessa, mikä ihminen näkee, niin sinne voidaan tuoda käytettäväksi osa näistä vivuista. Esimerkiksi se vaalikone voisi ihan hyvin kysyä, että no millä perusteella haluat, että sinulle suositellaan ehdokasta. Ja sä voisit itse vääntää ja kääntää. Ja osa ehkä suomalaisista haluaisi käyttää tällaisia ja pohtii, että mitä mä haluan painottaa, tai sitten osa ei. Mutta pääasia, että niinku ei yritetä väittää, että on vaihtoehdotonta, koska se ei ole vaihtoehdotonta. Mm-hmm. Koodauksessa on aina hirveä määrä valintoja, mitä se ohjelmoija tekee. Ja sitten se esimerkiksi se, mitä Helsingin Sanomat tavoitteli, että korostetaan sitä puoluetta, sehän on mielenkiintoista tietoa. Että se on mielenkiintoinen informaatio, että tämä ehdokas, joka tässä nyt on, niin tämä on aika lähellä itse asiassa myös näitä puolueita, että sekin palvelee äänestäjää. Joo, tässä tietyllä tavalla herää sellainen niin kuin kysymys, että voisiko Suomessa olla tilausta tämmöiselle niin kuin medioista riippumattomalle, täysin avoimeen lähdekoodiin perustuvalle vaalikoneelle, jota ylläpitäisi joku yhdistys sitten tai näin. Voisi hyvinkin olla. Siinä on vaan se ongelma, että sehän mitä sekä nämä mediayhtiöt tavoittelee, että sitten ehdokkaat tavoittelee, on se, että he saavat hyvää uutisaineistoa. Että kyllähän näiden Yle käyttää esimerkiksi hyvin paljon nyt oman vaalikoneensa tuloksia, kun he tekevät vaaliohjelmia. Että se ei ole irrallaan siitä heidän muusta journalistisesta toiminnasta. Näinpä juuri. Ehkä voisi ajatella jotain tällaista ikään kuin usean vaalikoneen tulokset kokoavaa, jotain niin kuin metavaalikonetta, missä sitten, no tietysti mielessään se nyt on olemassa, mutta manuaalisena, että jos haluat selvittää, mitä nyt sitten vaikka Jyrki on joskus sanonut kautta, miten hän tänään toimii, kyllähän näitä voi verrata, mutta toi on tavallaan hyvin mielenkiintoista dataa. Ja se, että onko se käytettävissä, voiko sieltä etsiä jotain hakuja,
voiko sieltä etsiä tällaisia tavallaan puoluekarkulaisia? Ja vai pitäisikö siellä esimerkiksi ehdokkaiden lisäksi olla myös puolueet? Et puolueethan ilmoittaa kantansa hyvin eksplisiittisesti ennen vaaleja. On paljon erilaista vaaliohjelmaa, puolueohjelmaa, periaatelauselmaa, jne. Miksei ne puolueet näy siellä? Ja että jos ehdokas poikkeaa siitä, mitä puolue sanoo, niin ehkä sitäkin voisi sitten jonkun notifikaation sinne laittaa. Joku voisi pitää sitä ajatuksesta, että jos ei tykkää jonkun puolueen nykyhetken toiminnasta, voitaisiin verrata esimerkiksi ihan hyvin puolueita niin kuin kautta historian, että miten he on eläneet siinä arvokartalla. Mutta toki niin kuin tässä on loputon määrä erilaista keinoa nikkaroida sitä dataa ja visualisoida, mutta tämä oli hyvä myös tämä uutiskommentti. No, joo, ja sitten sehän on nyt esimerkiksi jännesti näkynyt nyt tässä, että monet puolueet on siirtynyt vasemmalle ilmeisesti reaktiona niin kuin tämän hallituksen toimintaan ja sen niin kuin siinä havaittuihin ongelmiin. Että se oli, mä itse hämmästyin, koska mä oon itse pitänyt itseäni oikeistovihreänä ja plomps, tällä kertaa vaalikoneesta tulikin aika vasemmistolainen vihreä, että olen joutunut tuijottelemaan peiliin vähän aikaa, että mikähän tämä mun poliittinen ideologiani onkaan. Niin, tämä on sinänsä tosi mielenkiintoista, koska jos sanoit, että oot niin kuin ikään kuin oikeista vihreä, ja jos mä ymmärsin oikein, niin säkin Matias sanoit, että oot niin kuin kallellaan markkinaliberalismiin, no, vai? Kyllä mä tyypillisesti saan jonkun verran enemmän sitä ikään kuin oikein laidan puolta kuin sitten ehkä se perussuomalaisten ikään kuin se suuri tavalla hajonta ja sillä sitten syysä. Toisaalta mun nyt pitäisi puolueenlehden päätoimittajana tietää melko hyvin se, että missä kohtaa niin kuin on puolueen keskustaja, että jos tästä sitten kovasti poikkeaa, niin siinä se mun mielestä olisi mielenkiintoista, että löytyisikö tällainen niin kuin nopeasti joku sellainen kysymys, mistä vaikka niin kuin vois katsoa, että huolimatta siitä, että siinä vaalikoneen kartalla Jyrki on vasemmalla ja sä oot Matias oikealla, niin että kuitenkin teidän niin kuin mielipiteet olisi ikään kuin päinvastoin jostain yksittäisestä teemasta. En tiedä, tuleeko teille yhtään sellaista mieleen, mistä niin kuin voisitte arvata, että niin kuin. No esimerkiksi se, missä ehkä mun vastaus on siirtynyt vasemmalle, on tämä suhde niin kuin yksityisesti tuotettuihin julkisiin palveluihin, joka on selvästi reaktio nyt ollut tähän vanhustenhoidon ja sitten niin kuin lastensuojelun palveluiden niin kuin ongelmiin. Että siinä mun mielestä tarvitaan nyt ainakin aika lisää. Niin. No, mulla siis, kun mä oon joskus näyttänyt näitä mun vaalikoneen vastauksia ihmisille, niin he on ihmetellyt, että kylläpä susta on tullut vasemmistolainen. Ja tää on peruja sille, että mä oon ehkä nyt vähän myöhemmällä iällä ja varsinkin tämän hallituskauden aikana, niin kuin kikyjen jälkeen, oppinut ehkä ymmärtämään paremmin sitä, että miksi ammattiyhdistysliike ylipäätään on mukana ja mitä tapahtuu, että jos sen valtaa kavennetaan niin kuin olennaisesti. Että mä oon selvästi mun mielestä siirtynyt enemmän vasemmalle. Mutta sitten taas vaalikone paiskaa mut ihan oikealle. Toki mulla on niin kuin valtion rooliin, velanottoon ja tehtävien määrään liittyviä, jotka sitten pukkaa vähän sinne. Tässä mun mielestä on just se, niin kuin valat mä nyt ehkä vähän muotoilin äsken tämän kysymyksen huonosti, mut just vaan se, että mistä vähän puhuttiin tässä niin kuin ennen nauhoituksen alkuunkin, että miten niin kuin, esimerkiksi talouspolitiikkaan liittyvät kysymykset, niin ne on monimutkaisia. Ja sekin, että miten jossain tämmöisessä visuaalisessa muodossa sit esitetään, että onko vasemmistolainen tai oikeistolainen tai missä, niin sekin on niin kuin tämmöinen karkea. Joo, ja kun noi tuohon nelikarttaan sijoitetaan usein, niin kun ollaan kahdeksalla kysymyksellä, niin se oikeasti vaan ei riitä niin kuin ehdokkaan poliittisen arvomaailman luotaamiseen riittävän hyvin. Niin, aivan. Niin. Musta tuossa niin kuin vaalikoneessa nyt järjestäen tulee musta näkyviin vähän se tasapaksuisuus, mutta ihmismieli ei nyt toimi ihan tällä tavalla. Eli kysytään kymmeniä kysymyksiä, oletetaan, että ne kaikki on ihmisille yhtä tärkeitä, mutta kyllä niin kuin sen mukaan, mitä mä ymmärrän politiikkaa, niin ihmisillä, että jotka on niin kuin poliittisesti aktiivisia, on hyvin usein niin kuin aika pieni joukko, 1-3-4, niin kuin oikein hengen ja elämän kysymyksiä. Ja ihan samalla tavalla suurella yleisöllä usein on
voi olla ajatus, että kaikki on pielessä, voi olla ajatus, että kaikki on tosi hyvin, mutta sitten on yksi asia, että minkä mä haluan korjata ja mä etsin itselläni parhaan niin kuin tekijän siihen. Mutta musta tämä tavallaan niin kuin tasapaksu, kaikki kysymykset yhtä tärkeitä, mentaliteetti ei toimi niin hyvin tässä kuin pitäisi. Ja sitten kun osa kysymyksistä on sellaisia, että miten suhtautua johonkin perinteiset arvot ovat hyvä lähtökohta politiikan tekemiselle, mä oon silleen, että määrittelee nyt mulle perinteiset arvot ensin, että miltä vuosikymmeneltä tai miltä vuosisadalta on. Joo, otetaan. Muistan kanssa itse tuon ihan saman kysymyksen ja mietin ihan samaa, että hetkinen, että mitä tässä oikeastaan nyt haetaan, koska niin kuin perinteiset arvot voi ajatella, että se on tämmöinen ikään kuin kotiuskonto isänmaa. Toisaalta perinteiset arvot voi myös olla liberaali demokratia, joka kunnioittaa sananvapautta. Et mikä on se, mikä... Joo, ihan samaa mietin tuossa. No sitten jos ajatellaan vielä vaalikoneita, nämä algoritmit ja se, että millä tavalla ehdokkaita sitten suositellaan, on tämmöinen yksi aihe. Ja sitten toinen on, no itse asiassa se, mitä vähän tässä on sivutteenkin, että miten näitä asioita kysytään ja se, että millä tavalla valikoidaan ne kysymykset. Ja niin kuin just Jyrki sanoit, niin oikeastihan näitä, jos niin kuin haluaisi selvittää niin kuin perustellusti jonkun kannan, niin pitäisi kysyä siis niin kuin hyvin iso joukko kysymyksiä. Mutta miten te itse ajattelette, että kuinka paljon pelkästään näiden kysymysten valinnalla on sitten vaikutusta ja kuinka hyvin se tällä hetkellä, tai kuinka hyvin teidän mielestä vaalikoneet onnistuu siinä ja olisiko jotain semmoisia niin kuin, voisiko sanoa, ehdotuksia, millä tavalla tätä voitaisiin kehittää vielä niin kuin parempaan suuntaan. No hyvä esimerkki tästä on monessakin vaalikoneessa ollut kysymys lihaverosta, joka herättää välittömästi sana vero negatiivisen tunnelatauksen, jos oltaisikin kysytty vaikka lihantuotannon tukien leikkaamisesta, niin me oltaisiin saatu aivan toisenlaiset vastaukset sekä edustajilta, ehdokkailta että äänestäjiltä, vaikka lopputulos on tismalleen sama. Eli nämä sanavalinnat on vallankäyttöä ja se on hirveän tärkeää, että vaalikoneiden kysymysten laatijat ymmärtää, että se on vallankäyttöä. Näin. Toive tietysti olisi, että kysymykset olisivat mahdollisimman neutraaleja, että niitä ei ladattaisi jollain tietyllä ikään kuin ennakko-olettamalla siitä, että mikä on oikea vastaus. Nythän tämä vaalivuosi on poikkeuksellinen siinä mielessä, että vaalikoneita on tosi paljon. Siis 10 voi helposti vastata, pisimmästä taitaa olla 110 kysymystä, ja kuka sitä huomioi just jossain kohtaa, että yhtään ehdokasta ei näy torilla, kun kaikki on täyttämässä vaalikoneita. Mutta siellä on niinku hyvää, siellä on huonoa, jotkut on aivan katastrofaalisen kammottavia, mutta tavallaan se niinku neutraliteetti, että siinä kysymyksessä ei saisi olla ohjailua, ja tästä varmaan myöhemmin tänään vielä, mutta mun mielestä esimerkiksi Alman vaalikoneissa oli eläkemaksuihin liittyvä kysymys, missä esimerkiksi sidotaan sekä niin kuin ongelma että ainoa mahdollinen ratkaisu yhteen. Ja tällä se on kyllä niin kuin tosi hankala vastata, koska vaikka sä ootkin siitä niin kuin ongelmasta samaa tai eri mieltä, niin sä et ole välttämättä siitä ratkaisusta samaa mieltä. Että tämä on niin kuin pari, mihin on hirveän vaikea antaa sitten taas jotain kyllä tai ei vastausta. Joo, ja sitten näissä on hirveän usein tulee se ongelma, että jos sulla on sitten hirveän karsittu kysymys, niin sitten sä et oikein enää tiedä, mitä kysytään. Sitten jos annetaan lisää informaatiota, niin kuin tuossa Ylen kioskin tässä vaalibotissa, niin sitten se informaatio alkaa jo niin kuin sisältää arvolatauksia, että joista ne saattaa olla sellaisia, joista ei olekaan enää jo niistä edes siitä infosta ei olla yhtä mieltä. Niin tasapainoa luo sen, että antaa riittävästi informaatiota sortumatta kuitenkaan sitten vinouttamaan sitä kysymystä. Niin. Niin jälleen kerran vaalikoneen kysymysten laatioiden täytyy muistaa, että sen kysymyksen muotoilu on vallankäyttö. Ja olen mä joskus kerran yrittänyt jopa manipuloida
kysymystä, koska silloin pohdittiin sitä, että tehdäänkö Espooseen metro vai pikaraitiotia vai mitä tehdään tuon Etelä-Espoon kanssa. Ja satuin tuntemaan yhden, joka teki vaalikonekysymyksiä siihen kuntavaaleihin, ja mä yritin kovasti lobata sitä pikaraitiotia vaihtoehtoa, ja lopputuloksena oli vähän niin kuin bussi, metro, metro, ole tyhmä. Ainakin tämän toimittajan integriteetti siis piti. Jees. Tuossa vielä toki täytyy huomata sekin, että jos ehdokkailta kysyy, että kannatatko hyviä asioita, mitä kaikkia hyviä asioita kannatat, niin toki sieltä tulee sitten pitkä rivi asioita, jotka on sitten mieluisia. Et tokihan niin kuin kullakin halulla on joku hinta. No miten tämä niin kuin hinnan maksu määritellään sitten vaalikoneessa? Että jos ehdokas nyt sitten haluaa vaikka metroa Espooseen tai haluaa nyt sitten pisarataa Helsinkiin tai mitä tahansa muuta, niin onko relevantti informaatiota vain se halu, vai pitäisikö ehdokkaan pystyä myös kommunikoimaan se, että no miten tämä lysti kustannataan, ja onko niinku vaalikoneen tehtävä repii ulos niinku järjettömyydet ja epäjohdonmukaisuudet, että jos yhtäällä ei halua yhtään lisää velanottoa, ei halua parantaa niin kuin yritysten ja työpaikkojen toimintaedellytyksiä, niin voiko se sitten haluta kuitenkaan enempää niin kuin julkista rahan käyttöä. Mutta tämä toki on hirveän kompleksinen ja monimutkainen niin kuin vyyhti. Arvokysymyksethän on helppoja, koska niissä ei välttämättä niin kuin mene suoraan rahaa. Ja jotkut tällaiset vastaavat, mutta sitten, että mitä niin kuin selkeämpi niin kuin julkisen rahan käyttöön liittyvä kysymys, niin sen toki niin kuin parempi olisi, että siellä on sitten jokin ikään kuin stoppari sitä näyttämässä. Tai sitten esimerkiksi, että on, sanotaan kysymyksestä, on tämän verran rahaa, käytätkö sen ennemmin Turun tunnin junaa vai Tampereen tunnin junaa? Niin joo, siis toihan voisi olla kans semmoinen niin kuin mielenkiintoinen juttu niissä vaalikoneissa, että aina jos on joku asia, että kannatatko jotain tämmöistä, niin sitten siinä olisi joku kustannusarvio siitä, että kuinka paljon se maksaa. Totta kai sitten taas sen kustannusarvion laskeminenkaan aina ei välttämättä ole niin yksinkertaista, ja voi sanoa, että toki sitten taas kun mietitään niin kun valtion budjettia, niin esimerkiksi jos mä mietin vain niin itseäni, niin sen 55 vai paljon se nyt onkaan miljardin hahmottaminen kokonaisuudessaan, niin se ei ole ihan niin helppoa. Niin, mun mielestä siis tavallaan se, että poliitikko pistetään kovan valinnan eteen, että kumpi näistä kahdesta tai mikä näistä viidestä, se on musta hirveän hyvin semmoista niin kuin omaa arvojärjestystä kuvaava asia. Ja tämä muistuttaa vähän sellaista lastenleikkiä, että kummasta luopuisit mieluummin, ja sitten voi olla jotain niin kuin järjettömiä pareja, kummasta luopuisit mieluummin, iltaruosta vai kännykästä. Ja muksu miettii sitä aika pitkään, mutta jos sitten poliitikko joutuu miettimään, että kummasta luopuisit mieluummin, vaikka niin kuin Itämeren ympäristösuojelusta vai edullisesta tavasta lämmittää Helsingin asuntoja, niin se ei olekaan ihan helppoa, että kumpi sitten otetaan. Musta jos mä palaan vielä tähän, että poliitikot kaikki haluaa niin kuin hyviä asioita kyllä, mutta he haluaa eri voimakkuudella eri asioita. Musta niin kuin hirveän kuvaava tapa jäsentää tätä on puolivuosittain tehtävä puoluebarometri, missä eri puolueen kannattajilta kysytään, että no, suunnilleen niin kuin 20 asian kohdalla, mikä on suuri ongelma. Ja puolueet jakaantuu hyvin voimakkaasti näissä jutuissa. Ja vasemmistolla tyypillisesti on niin kuin palkkaepätasa-arvo, tasa-arvokysymykset ja ympäristösuojelu. Sitten taas porvareilla korostuu yleensä se, että muut ei tee riittävästi duunia. Ja sitten taas näin päin pois. Mutta siis kaikilla on samat halut, mutta eri voimakkuus niille. Jos ihan niin kuin viime kädessä joudutaan päättämään, että mikä on tärkeintä, niin silloin yleensä ihmiset valitsee, että mikä on kaikkein tärkeintä, niin terveydenhuolto. Toimiva terveydenhuolto, hyvin toimiva talous ja sitten kaikki muu tulee sen perässä. Siinä tulee jopa turvallisuus, ellei sit ole oikein huono tilanne. Siinä tulee ympäristöarvot, siinä tulee erilaiset nämä jutut. Ja sitten ihan sinne pahnan pohjimmaiselle tulee jotain semmoista, missä yleensä pidetään mediassa tosi kovaa meteliä, mutta se ei välttämättä sitten taas ikään kuin median toimintalogiikasta johtuen
välttämättä sitten ole ihan niin isolla painoarvolla nämä tärkeimmät asiat kuin mitä pitäisi olla. Miten, mitä sä Jyrki Tuuman tästä tai allekirjoittaisitko saman näkemyksen? Että... Allekirjoitan ihan täysin, koska tässähän ne puolueiden erot tulee. Kaikkihan haluaa hyviä asioita. Kaikki haluaa pelastaa ilmaston, kaikki haluaa, että on hyvä työllisyysaste, kaikki haluaa, että on hyvä terveydenhoito, kaikki haluaa, että vanhukset hoidetaan kunnolla. Mutta sitten kun sun pitää panna nämä, niin kun, että mikä näistä menee muiden edelle, niin sitten alkaa erot näkyä. Joo, tästä musta niin tämän vaalikauden kaikkein konkreettisin esimerkki on sote. Mm. Kyllä kokoomus, nyt kun ei yhtään kokoomuslaista paikalla, niin me voidaan heitä haukkuu vapaasti. He haluavat varmasti sitä, että vanhuksilla on ok oltavat, kyllä. Mutta he halusivat myös sitä, että terveydenhuolto tuottaa enemmän rahaa sitten taas niin kuin yksityisille yrityksille. Niin, kun heillä on se tavallaan niin kuin sellainen lähtöajatus, että yksityinen on aina tehokkaampi niin kuin julkinen. Mut kumpi näistä haluista on voimakkaampi? No, me tiedämme vastauksen. Toinen menee toisen edelle, ja vaikka se voi niin kuin, kuinka paljon julkisuudessa pupattaa siitä, että arvostamme vanhuksia tavallaan niin kuin Orpon ministeripöntöstä, niin silti he valitsee toisen kriteerin kautta, ja kun he ei halua keskustella siitä, mutta sitten taas median tehtävä on repiä se ikään kuin tämän yhden halun vaikutus tähän toiseen. Ja tässä mun mielestä niin kuin, se on ehkä niin kuin tämän vaalin isoin ikään kuin tällainen konfliktikohta tähän mennessä oli just se, että kun alkoi tulla tätä Esperi Caren ikään kuin sitä pientä tarinaa. Sehän tulee niin kuin pieninä puroina ensiksi. Pienistä anekdooteista, joo. Lopuksi se rävähtää niin kuin valtavaan mediajulkisuuteen. Et nyt se yksityisten yhtiöiden tavallaan se niin kuin tapa toimia, joka on niin kuin tietyssä mielessä, tämä niin kuin suuri vahvuus on usein suuri heikkous, hirveän monessa asiassa menee näin. Eli tavallaan nyt, että porvaripiireissä on ajateltu, että yksityistäminen on oikotie niin kuin hyvään juttuun. Ehkä silloin jotain hyvääkin saatu aikaan, mutta silloin saatu tosi huonoja vaikutuksia aikaan. Joo, ja sitten tässä, ja niin kuin tässä kohtaa niin kuin tavallaan ideologiapainotteinen asia törmäsi niin kuin pieneen ihmiseen, ja siitä tulee. Ja kun tulee se oli totuttu siihen, että ne oli näitä pieniä paikallisia yhtiöitä, jossa kaikki tunnettiin omistajatkin, ja ei ne kehdanneet tehdä mitään kovin kummallista. Mutta sitten kun omistajiksi tulikin suuret kansainväliset pääomasijoittajat, jotka haluaa sijoitukselleen tuottoa, ja jota yhtiön hallituksen tehtävänä on tuottaa, niin yksi-kaksi pelisäännöt muuttuu aivan toisenlaiseksi. Mutta onhan siis, jälleen kerran voidaan sitten keskustasta tehdä sama, että heille taas hekin halusivat hyvää vanhustenhoitoa ja hyvää niin kuin hoitoa. Mutta heille taas tämä niin kuin ikuinen tavoite maakunnista oli se toinen, joka oli sitten kilpaili tämän kanssa myös silloin, kun ne eivät välttämättä sopineet yhteen esimerkiksi maakuntien määrä, kun sinne syntyi maakuntia, jotka on samankokoisia kuin espoolainen kaupunginosa, jolle ei mitenkään hartiat riitä sen homman kantamiseen. Nyt mentiin jo hallitus-oppositiopolitiikkaan. Jotta ei menisi liian paljon tänne hallitus-oppositiolinjalle, niin... Tosin mun mielestä tästä voi sinänsä ottaa kyllä ihan semmoisen aasinsillan takaisin näihin vaalikoneisiin, että miten te näkisitte sen, että yritän vielä tässä muutella tätä kysymystä, että just, että on tämmöisiä niin kuin arvoja, mitä voidaan vaalikoneissa selkeästi niin kuin tuoda esille ja kanssa, että mitkä on niitä prioriteetteja ja mitä asioita halutaan, mutta voisiko myös olla hyödyllistä, että niissä vaalikoneissa myös kysyttäisiin sitä niin kuin enemmän konkretiaa, että miten johonkin tiettyyn tavoitteeseen päästään. Eli että ei pelkästään, niin kuin, niin kuin kysytä siitä, että et haluatko tätä asiaa vai et, vaan myös, että siinä olisi, niin kuin, että vaalikoneissa jollain tavalla olisi niin kuin tämmöisiä ihan niin kuin konkreettisia esimerkkejä, että miten, että mikä olisi fiksu tapa päästä tähän tavoitteeseen, tai esimerkiksi vaikka sillä tavalla, että ensin kysyttäisiin, että pidätkö tätä tavoitetta fiksuna, jos vastaa kyllä, niin sitten sieltä tulisi niin kuin haasteenahan tuossa on se, että miten tuon muotoilee monivalinta kysymykseksi, jonka on helppo niin kuin arvioida ja verrata, että sitten jos se menee niin kuin tekstianalyysiksi, niin sen jälkeen se algoritmin ymmärtäminen on vielä monin verroin vaikeampaa. Että vaikeeta. Yksi, mitä mulle tuli tässä keskustelussa mieleen, olisi kyllä se, että
jos me pystyttäisiin laskemaan hintalappuja, niin olisi tosi mielenkiintoinen tulos myös se, että tämän ehdokkaan niin kun vastausten hintalappu on tämä ja hiilijalanjälki on tämä, kun nämä nyt on oikeastaan ne kaksi tärkeintä muuttujaa, mitä meillä tällä hetkellä on. Niin mutta se on vaikea laskea sillä tavalla, että sitä ei pidettäisi puolueellisena. Koskapa hiilijalanjälkeen keskittyminen taas kun vääntäisi asioita toiseen suuntaan. Niin, se on poliittinen valinta myönnä. Tässä mun mielestä niin kuin vaalikoneiden käyttöarvo nyt on jonkinlainen, mutta kyllähän mun mielestä ne ei ole kovin hyviä välineitä sen näyttämiseen, että onko se ehdokas tosissaan vai ei. Mm. Että kyllä tämä niin kuin, että suomalainen ikään kuin julkisuusjärjestelmä kautta niin kuin sosiaalinen media nyt jollain tavalla toimii siinä, että ihmiset pystyy erottelemaan ne ehdokkaat, että jotka nyt on mukana, koska joku pyysi, versus niistä, että jotka on niin kuin jonkun asian, sanotaanko tällaisia niin kuin tulenkantajia. Et jos sä tahdot jotain poliittista muutosta, niin se ilmenee hirveän monella eri tavalla. Mm. Et sulla on hirveän selkeä profiili, tavallaan ollut vuosikausien ajan ja varmaan ihan sinänsä ansaittua, että sitten on ihmiset antaneet luottamusta, mutta on eri vaiheissa olevia liikkeitä, on ihan niin kuin mikroskooppisen pieniä niin kuin uusia puolueyritelmiä. Mä toivoisin ehkä näille vähän enemmän muutakin kuin täydellistä ikään kuin nollajulkisuutta. Mm. Ja sitten on taas niin kuin establisoituneet, jotka sitten taas on vähän niin kuin erityyppisiä. Mutta jotenkin tämä, että voiko vaalikone kertoa kaiken, no ei varmaankaan, mutta miten ihmiset sitten voi niitä omia ideoitaan tuoda julki. Myös semmoinen niin kuin hyvä tapa on yleensä kirjoittaa auki vaalikoneeseen se, että miten sä ratkaisisit tätä ongelmaa. Osoittaa jotenkin, että sä tiedät siitä, että mistä ylipäätään on kyse, ja sitten, että sulla on kyvykkyys niin kuin ehdottaa siihen joku järkevä ratkaisu. Mm. Mutta analyysi tietysti on eri asia kuin ratkaisuehdotus, ja se, että vaikka sä kerrot yhden, että mun mielestä voitaisiin tehdä näin, niin eihän se poissulje sitä, etteikö ongelmaa voisi muullakin tavalla ratkaista. Joo, mulla on tullut näissä vaaleissa etenkin vähän paha tapa, että mä oon myös sitten kyllä antanut siinä selostuksessa palautetta kysymyksestäkin, jos kysymys on mun mielestä ollut huonosti aseteltu, tai sanoisinpa jopa, että tyhmästi aseteltu. Että sen takia se mun vastausten lukeminen saattaa olla enemmän, ei kerro ehkä mun ratkaisuista kuin mun mielipiteestäni siihen konetta kohtaan. Mutta se, mikä on mun mielestä se lisäarvo vaalikoneilla ehdottomasti, on se, että se antaa tuntemattomille ehdokkaille mahdollisuuden niin kuin nousta äänestäjien huomioon keskipisteeksi. Eli sehän on ihan totta, että tunnetut poliitikot on etulyöntiasemassa, ne, joilla on paljon rahaa laittaa mainontaan, on etulyöntiasemassa, niin tämä antaa sitten, jos sä oot niin kuin onnistunut hyvin vastaamaan siltä, että suuri joukko ihmisiä saa sut sieltä, niin se vähän tasapainottaa sitä tilannetta, että on edes joku mahdollisuus. Joo, toi on erittäin hyvä pointti. Toki sitten voi myös miettiä, että jos ne vaalikoneet on semmoisia, että vaikka sä kuinka vastaisit, niin jotain yksittäistä ihmistä ei voi saada sieltä suosikiksi, niin silloin tämä tietenkään ei toteudu. Niin. Tässä on niinku, tämä on tällaista kummallista tasapainoilua tai niinku kiikkulaudalla olemista. Et nyt varmaan kaikki on yhtä mieltä siitä, että on hyvä, että vaalikone näyttää niinku laajalti erilaista ehdokaskirjoa. Osa niin on hyvin tunnettuja, mutta sitten siinä saattaa olla nuoria uusia, jotka osuu niinku vielä paremmin, ei siinä mitään. Mutta kyllä mielestäni, jos mä palaan vielä pikkusen tuohon alkuun tai tähän niinku keskustelun isoon juttuun, että kyllä mielestäni taas sitten se, että miksi nyt ylipäätään tässä ollaan, niin kun mielestäni Jyrkiä kohdeltiin selvästi väärin Hesarin vaalikoneessa, ja siitä ei niinku kahta sanaa. Et siinä taas se tavallaan niinku tietyssä mielessä, siinä oli kaksi virhettä. Usein kolareet sattuu, kun kaksi autoilijaa tekee yhtä aikaa virheen, niin tässä sekä algoritmi laski kummallisen painotuksen feministipuolueelle, ja sitten jostain syystä feministipuolue oli ikään kuin koordinoinut vastauksensa yhteneväksi. Tämä on tietysti mielessä niin kuin virhe, mistä vaalikoneet rokottaa aika rankastikin kaikissa muissa, mutta nyt nämä kaksi yhdessä tuottivatkin feministipuolueelle Helsingissä ainakin hyvin niin kuin ikään kuin vahvan ja Uudellamaalla myös. Ja tavallaan, anteeksi, Uudellamaalla nimenomaan kanssa. Ja tämä sekoitti sen, mutta nyt just tämä tasapaino,
että miten sen pitäisi toimia, miten nämä kaikki arvot, mitä sinänsä niin kuin vaalikoneelta odotetaan, että miten nyt sitten nämä tulisi huomioiduksi, niin ei se ole ihan helppo ohjelmointitehtävä. Mm. Et siinä ennemmin kannattaa todellakin vaikka simuloida, koska isolla medialla on sitä vanhaa aineistoa, mitä voisi käyttää simulointiin, ja sitten vähän isommalla porukalla katsoa, mikä tästä nyt oikeasti tuli lopputulokseksi. Niin, ja tässä ei ole niin kuin laskettu epävarmuutta, että nyt kone ilmoittaa vähän sama kuin Gallupissa, että suositus 98%, no eikä ole, koska sen niin kuin mittauksen tarkkuus on korkeintaan 30%. Ihan sama kuin Gallupit, ei ole sinne päinkään pisteitä. Että jos joku, mikä joku kokoomus nousee 0,3, tämä tarkoittaa sitä, että minkäänlaista mitattavissa olevaa nousua ei ollut. Että se, että kaikki mun mielestä niin kuin yksinkertaistetut tavat kertoo asioita, menee lähtökohtaisesti pieleen, ja ne ei saisi kertoa olevansa niin tarkkoja kuin ei ne kuitenkaan ole. Yksihän mielenkiintoinen ilmaisutapa, mikä on ollut parissakin vaalikoneessa, on, että sä näet koko ajan, miten se, ketkä on nyt tällä hetkellä keulilla. Ja se on aika hauska huomata sitten, että sä muutat yhtä vastausta pykälällä, niin hups, täysin vaihtuu, vaihtuu niin naamat siinä, että se kertoo juuri siitä, miten herkkiä ne on. Joo, mun mielestä se oli kans tota hauska. Hauska tämä yksi tuttava oli mun muistaakseni just kokeillut Ylen vaalikonetta sillä tavalla, että vastaa kaikkeen mahdolliseen kyllä, tai sitten vastaa kaikkeen mahdolliseen, tämä ei osaa sanoa, ja sitten vastaa kaikkeen mahdolliseen ei, ja että miten niin kuin silloinkin tuli ihan selkeästi, niin kuin, että eri puolueet ja eri henkilöt tuli esille, ja tota, mun mielestä se kans herättää mielenkiintoinen kysymyksen, just vähän oli puhetta näistä niin kuin kysymyksen asettelusta, tai kun sanoit Jyrki, että osa kysymyksestä niin kuin saattaa olla silleen niin kuin, vähän niin kuin hassusti kysytty, mutta myös ihan vaan se, että kummin päin se kysymys ikään kuin on, että onko se kysymys, tai että kummin päin se kysymys on kysytty, niin kuin, kyllä vai ei, että koska saman asian voi kysyä sillä tavalla, että tota, vastaukseksi tulee kyllä tai vastaukseksi tulee ei, ja silti niin kuin se, mitä sanotaan, on sama asia. Joo, ja siis sehän on yksi semmoinen, mikä vaalikoneissa on ollut useammassa, että on kaksi kysymystä niin kuin talouskasvun ja ympäristön suojelun suhteesta, että kumpi menee edelle, ja ne on kysytty kyllä ja niin kuin molemmin päin, jolloin siitä tulee sitten tämmöinen tuplavaikutus, että sitä on selvästi vaalikoneiden kysyjät halunneet kanssa, että se painottuu. Niin, toi tietyllä tavalla voi olla, että toi ehkä on jossain määrin, tai ainakin mun korva on nopeasti ajateltanut kuulostaa, että se on reilumpaa, että sama asia kysytään kahteen kertaan ja nimenomaan molemmin päin, niin silloin tavallaan siitä tulee vähemmän ehkä sitä biasta. Niin, toki niin kuin vaalikoneen voi suolata hirveän monella eri tavalla, ja tota, tietysti mä tässä keskustelun lomassa pohdin jossain kohtaa sitäkin, että eihän niin kuin medioiden journalismikaan ole niin kuin, eihän he pyri maksimoimaan sitä, että kaikkia kohdeltaisiin samalla tavalla, eikä varmaan pidäkään, mutta toisaalta onhan mediat vapaita toimimaan just niin kuin haluaa, ainakin yksityiset. Voihan he tehdä vaalikoneen sillä tavalla kuin parhaaksi katsovat, ja tota, ei kai se nyt mikään mahdottomuus olisi, että joku tekee tiettyä poliittista liikettä suosivan vaalikoneen, mutta siis tosiaan näitä voidaan niin kuin suolata tietysti mielessä monella eri tavalla. Sä voit kysymyksellä, niin kuin, tai itse asiassa voit tehdä jo ennen kysymystä monia eri asioita. Sä voit kysymyksen järjestelyllä niin kuin rakentaa suosituimmuutta. Sä voit niin kuin esi-informaatiolla tai esi-informaation puutteella tehdä monenlaista juttua. Ja sitten vihoviimeksi se, mistä nyt Hesari sai paljon pyyhkeitä, on se, että sä tulkitset ne tulokset sitten jotenkin. Ja miten tulkinnan jälkeen vielä esitetään. Niin, no sekin vielä joo. Ja salliks sä suosittelu- tai tykkäysmahdollisuuden pelkästään sille ylimmälle, vai sitten myös niille kaikille muille, jotka tulee ehkä kakkosena, kolmosena, nelosena. Että tässä on niin hirveästi erilaisia semmosia, okei, joku, tämä on nyt sitten just tätä, että kuinka paranoidiksi sitten haluaa itsensä leimata, että joku voi nähdä tässä tarkoituksellisuutta tai ilkeyttä tai pahuutta tai niin kuin puolueellisuutta. Voi yhtä hyvin olla kyse siitä, että ei ole vaan ymmärretty tai juttu,
on tehty pieleen bugeja. Kaikki softat on ihan pullolla aina bugeja. Se, mikä on mua itseäni kyllä niin kuin hämmästyttänyt, kun mä oon sitten vastannut useampaankin vaalikoneeseen, että mitähän sieltä tulee, kun että löydänkö enää itseni sieltä, niin yllättävän vahvasti tulee ei vain vihreitä, vaan Espoon vihreitä ehdokkaita. Et me muodostetaan selvästi niin kuin oma klimppimme, joka on niin kuin hyvin yhtenäinen sekä eri vaalikoneissa, vaikka kysymyksetkin jopa vaihtelee. Joo. Mites sitten taas muuten, jos mennään vaalikoneista vähän yleisemmällä tasolla siihen, että miten niin kuin nykyisin algoritmit ohjaa sitten, tai miten algoritmit pääsee vaikuttamaan poliittisessa ympäristössä, niin minkälainen käsitys teillä esimerkiksi tällä hetkellä on Facebookin ja Twitterin toiminnasta? Niistähän on jonkun verran viime aikoina myös kirjoitettu, mutta mitä te ajattelette? No siis sen paineet on hyvin ristiriitaisia, että toisaalta vaaditaan, että pitäisi niin kuin puolustaa sananvapautta ja toisaalta vaaditaan, että pitäisi rajoittaa sananvapautta. Aina mistä aiheesta milloinkin sattuu nyt olemaan suurin julkinen kohu. Ja se, mistä mä olen eniten huolissani näissä on, että meillä on syntynyt tämmöinen kaupallinen sensuuri, kun mediayhtiöt yrittää estää, ensinnäkin rajoittaa säätelyä, itseensä kohtelevaa säätelyä ja sitten välttää näitä sakkoja ja maksuja. Ja hyvä esimerkki on joku Applen App Store, joka on niin kuin, ei ota niin kuin omasta mielestään sopimatonta aineistoa jakeluun. Esimerkiksi kärkeviä poliittisia pilakuvia ei julkaista eikä muuta vastaavaa. Ja niin kuin yksi mun tuttava sanoi, että Apple ei päätä mun puolestani, että millaista pornoa mä katson. Että se on niin kuin minun ja viranomaisten välinen asia, mikä on laillista pornoa ja mikä ei. Mutta nyt meillä on nämä isot mediayhtiöt on alkanut ottaa roolia, joka kuuluu mun mielestä viranomaisille. Ja pulmana on se, että niitä ei säätelekään, niin kuin, siellä ei ole samanlaista sääntelyä sitten niin kuin viranomaistoiminnassa, eikä mennäkään lain mukaan, vaan sen taloudellisen tarkoituksenmukaisuuden mukaan. Tuossa kyllä se niin kuin kikkulauta taas tässä tulee, että nythän jotenkin niin Facebookin aivan räjähdysmäinen leviäminen ja tavallaan kun siinä on niitä ristiriitaisia erilaisia ikään kuin drivereita, että miten se ohjelmisto toimii, että sehän haluaa se tavallaan Facebookin ympäristö sitä, että mahdollisimman moni viettäisi siellä paljon aikaa, saisi hyviä kokemuksia, parempia kuin mistään muualta. Tietysti kaikki muutkin niin kuin mediatoimijat haluaa samaa. Telkkari haluaa sinut pois lenkkipolulta töllöttämään ruutua tyhmänä. Ja samalla tavalla Facebook haluaa, että sä vedät sen 90 metriä sitä ruutua. Ja on rakentanut ihan mielettömän taitavan ympäristön, josta on itse asiassa niin kuin paljon otettu pelimaailmasta. Jos mä ihan nopea sivupolu, nyt tämähän on sama kuin hedelmäpeli. Että sä väännät, sä odotat, sä toivot voittoa, joka tulee niin kuin mielenkiintoisen päivityksen toivossa. Ja sitten kun sit tuli vaan joku yksi kirsikka, niin sitten sä jatkat. Tämä on niin kuin yksi driveri, millä sitä tehdään. No sitä voi tehdä niin, että sä nostat sisältöä, joka on niin kuin tunteita herättävää, ja kohta ihmiset tylsistyy siihen, ne haluaa taas niin kuin pikkusen rajumpaa, kunnes ollaan tilanteessa, että Facebook suosittelee etupäässä hyvin niin kuin tiukkaa kamaa. En nyt pohdi pornon yhtäläisyyksiä tähän keskusteluun, mutta paralleeli on ilmeinen. Mutta sitten, että tästähän tulee tämä kaikukammio-ilmiö, eli niinku samanmieliset ryhmittyy, ja sitten yksi huomaa, että hetkinen, toi porukka tekee nyt näin niinku kovaa juttua, alkaa tappelee keskenään, ja sitten taas niinku panokset nousee, kunnes syntyy sitten tällaiset eri porukat, jotka on keskenään ihan hirveästi tukkanuottasissa. No, missä kohtaa tulee se raja, että jossa joko sen niin kuin someyhtiön pitää puuttua peliin, todeta, että ei käy, tai alkaa niin kuin dilutoida sitä kaikukammiota, tai sitten ihan suoraan niin, että viranomaiset puuttuu jollain erittäin rajulla sakkomenettelyllä tähän. Siinä on varmaan eri tasoja. Et me ollaan oltu itse asiassa nyt aika paljon Facebookin kanssa ihan suoraan yhteydessä, ja pohdittu sitä, että tavallaan missä menee sen niin kuin ilmaisun
rajapyykit ja vielä yksi driveri. Facebook ei saa puuttua vaaleihin. Että se taas on niinku ihan ehdoton kriteeri, mikä taas uhkaa sen koko yhtiön olemassaoloa, jos havaitaan, että he tekevät sen, mitä esimerkiksi tässä Cambridge Analytican tapauksessa on tehty. Mutta niin, nämä on monimutkaisia. Mun mielestä tämä niinku, tietyssä mielessä niinku, mä oon erittäin voimakas poliittisen sananvapauden kannattaja ihan ylipäätäänkin. Totta kai on olemassa rajoja sille, että mikä on kiellettyä, mutta kyllä mun mielestä niin kuin Facebook on mennyt ihan liian pitkälle nykyisellään. YouTube on helpompi, Twitter on helpompi, ja kyllä nämä yhtiöt on esimerkiksi niin kuin terroristien sanoman välittämiseen kehittänyt erittäin nopeita ja hyvin toimivia niin kuin keinoja, että silloin kun niin kuin oikeasti on tosi koska kyseessä. Yksi mun mielestä tämmöinen jännä ilmiö, minkä olen ollut huomaavina, niin tämä nyt tietysti on pelkästään mun subjektiivinen kokemus, mutta että Facebookia ja näitä muitakin isoja jättejä, niin kuin musta tuntuu, että sitä kritiikkiä tulee sekä niin kuin oikealta että vasemmalta, tai silleen, niin kuin, että ja musta tuntuu, että mun esimerkiksi olisi vähän ehkä vaikea sanoa, että pystyisinkö mä itse näkemään Facebookin toiminnassa niin kuin selkeää biasta jompaan kumpaan suuntaan. Mutta se, mikä Facebookissa on sellainen piilevä pommi, on juuri tämä datamassa, minkä se on kerännyt käyttäjistään. Ja tämä Cambridge Analytican tapaus oli käytännössä se, että ne ei huolehtineet siitä, että se pysyy heillä, vaan se päätyi väärin käsiin ja sitä käytettiin väärin tarkoituksiin. Ja ei se ole se datamassa mihinkään kadonnut. Että nyt on vaan, että me vaan luotetaan Facebookin työntekijöihin, että ei vastaavaa tapausta ei tapahtuisi uudestaan, että se tietämys, joka Facebookilla on Facebookin käyttäjistä, jota voidaan todellakin käyttää niin kuin hyvinkin räätälöityyn ja kohdennettuun vaikuttamiseen, niin että se ei ole jossain jälleen kerran jonkun poliittisen operaattorin hallinnassa. Että päivän politiikkaan viitaten, niin tämä on yksi asia, mitä mä en ole lainkaan tässä brittien Brexit-keskustelussa ymmärtänyt, on se, että siellä ei tullut ketään vaivaavan se, että ulkopuoliset tahot vaikutti tämän Cambridge Analytican kautta Brexit-äänestykseen ja pisti koko maan aivan sekaisin. Mä olisin brittinä tosi vihainen. Niin, mutta se on nyt, joo. Tässä Brexitin analyysissähän on hirveän monta eri tekijää, että miten sitä voi tulkita. Että varmaan että EU:han on ulkopuolinen ja itsessään ja vaikuttaa. Toisaalta sitten sulla oli tämä Cambridge Analytican ikään kuin datalla tehtyä niin kuin hyvin tarkasti kohdennettua markkinointia, joka nyt varmaan on joltain osin niin kuin vaikuttanut. Mutta tuossa oikeastaan niin kuin nyt ehkä tätä kautta voisi päästä siihenkin pohdintaan, että nythän suomalaisessa mediassa ei ole varsinaisesti niin kuin puuttunut vaalivaikuttamis ikään kuin tällaisia uutisia. Et tyypillisesti Venäjähän siinä listataan potentiaaliseksi syylliseksi ehkä joskus jotain Kiinaa sun muuta, mutta varmaan niin kuin kaikki on hyvin varpaillaan siitä, että vaalivaikutetaanko Suomen vaaleihin. No miten nyt sitten nämä vaalikoneet, onko nämä vaalivaikuttamisen välineitä, jos ovat, niin onko ne sallitumpia kuin nyt sitten joku Leningradin kerrostalon Twitter-trollit, että onko tämä tavallaan niin kuin meidän omissa käsissä, että miten joku vaalikone rakennetaan. Musta nämä on, niin kuin, nämä menee jo niin isoiksi niin kuin tavallaan demokratian ytimeen oleviksi kysymyksiksi, että voiko Yleisradio yhtä aikaa niin kuin pitää meteliä Venäjän mahdollisesta vaalivaikuttamisesta ja sitten tehdä niin rätäleisän vaalikoneen kuin mitä Yle Kioski nyt nuorille tarjoaa. Et mun mielestä se on aika iso ristiriita. Tuossa on tästä vaalivaikuttamisesta tuli myös mieleen semmoinen, että mitä mieltä täytyy taas ihan siitä, että se on kuitenkin lähtökohtaisesti Facebookhan antaa mahdollisuuden kenelle tähän saa ostaa mainoksia ja tietysti tämä koskee myös poliitikkoja ja voisin kuvitella, että Suomessakin useampi poliitikko on hyödyntänyt niin kuin näin sosiaalisen median niin kuin mainoskanavia, eikä siinä ole mitään niin kuin mun mielestä mitään väärää.
Mutta onko teidän mielestä joitain semmoisia, voisiko sanoa, rajoja, mitä sitten taas niin kuin tällä kentällä tulisi olla? Tai miten tämä niin kuin itse lähestyisi, että just vaalimainontaa sosiaalisessa mediassa? Ja että poikkeeko se jollain tavalla sitten tämmöisestä, niin kuin, etänä tietysti voi sanoa, että poikkeaa, koska niin kuin sosiaalisessa mediassa se voi olla erittäin kohdennettu se vaalimainonta, mutta niin, miten te lähestyisitte tätä aihetta? No sanotaanko, että ero esimerkiksi normaalin Facebook-mainonnan ja sitten johonkin tällaisen, jos siellä on taustalla on tällaista isoa datamassaa, jota voidaan hyödyntää, niin kyllähän niillä on iso ero, koska toinen, mä voin kohdentaa se johonkin ryhmään, mutta tosiaan tämä aineisto, mikä heillä oli käytössään, niin se mahdollisti kohdentamisen henkilötasolle, että haluttiin niin kun tätä henkilöä, niin kun sen äänestämishaluja vähentää ja tuon äänestämishaluja nostaa, niin kohdennettiin erilaisia, eikä vain mainoksia, vaan uutisia ja niitä uutisten otsikoita muuteltiin ja kaikkea tämän tyyppistä. Mutta siis kyllä sen huomaa sen eron, että kun sä oot Facebookin normaali käyttäjä, niin sä oot tuote, mutta sitten kun sä oot maksava mainostaja, niin palvelun taso on ihan erilainen. Ja se on todella nerokkaasti ohjelmoitu niin, että sä pystyt niin kuin pieniäkin kampanjoita tekemään pienellä vaivalla, kohdistamaan ne kunnan tarkkuudella vaikka henkilöihin, jotka on kiinnostunut vihreistä ja tietokonepeleistä. Jotka ovat nähneet videosi ja haluat, että he näkevät myös toisen videosi, niin. Mutta niin, että nämä ensimmäiset, jotka, tai näin, ja jotka ei ole nähnyt ekaa, niin heidät kohdistetaan sinne. Että se on tosi ikään kuin... Joo, verrattuna niin kuin esimerkiksi Twitter-mainontaan, niin se on paljon kätevämpi ja helpompi. Olisiko teidän mielestä hyödyllistä, että jokainen Facebookin ihan tavallinen käyttäjäkin joskus ostaisi jonkun mainoksen, että näkisi vaan sen systeemin, että pistäisi sinne vaikka 1 euron? Se olisi hyvää yleissivistystä kyllä. Joo. Tämän voisi tehdä vaikka koulussa. Ihan siis oppitunnilla, että nyt katsotaan sitten, miten pistetään. Että mainostetaan vaikka jotain koulun juhlaa. Joku tämmöinen jo, että pistetään nyt sitten vaikka Hämeenlinnan johonkin tiettyyn alueelle, että perjantaina on koulun limudisko, älkää tulkaa ulkopuoliset. Mutta sinänsä silleen, tai jännä, mulla tulee mieleen sitten taas kans ylipäänsä tämmöinen niin kuin poliittinen vaikuttaminen, niin se on jännä, että just tässä vaalien alla, niin just varsinkin nämä vaalikoneet nyt on noussut semmoiseksi, niin kuin, ja mun mielestä voi sanoa, että ihan aiheestakin ne on noussut tapetille, mutta tietysti siinä, ja sitten yhtä lailla tämä, niin kuin, tämä Cambridge Analytica, se oli, siitä uutisoitiin silloin aikaisemmin, mutta toki sitten voi miettiä, että millä tavalla vaalivaikuttamista tapahtuu ihan tämmöisen niin kuin digitaalisen maailman ulkopuolella. Esimerkiksi vaikka sen suhteen, että minkälaisia kirjoja jaetaan vaikka kouluissa yläasteikäisille tai niin kuin, että mitä kaikkia muita semmoisia niin kuin vaikutusmekanismeja on, millä sit niin kun on mahdollista pyrkiä. No yksi niin kun ehkä tärkein mun mielestä on se, että medialla on agendavalta. Et mitkä aiheet mediassa nostetaan, en tiedä kuka nostaa, mutta kun suomalaiseen mediaan mahtuu niin kun yksi asia viikossa. Jos se on vaaliviikolla, on joku sellainen, että vaikka iso ilmastokatastrofi jossakin, niin se näkyy vaalituloksessa. Jos se on joku muu akuutti poliittinen aihe, jolla joku puolue on profiloitu, no se näkyy vaalituloksessa. Ja tämän vallan niin kuin tiedostaminen on mun mielestä kans niin kuin medialle hirveän tärkeää. Niin. Toki, että jos vertaa, puhutaan niin kuin orgaanisesta näkyvyydestä, jo ehkä niin kuin ansaittua, että se on tyypillisesti sitä, että ehdokas pääsee johonkin uutiseen. Tämä on valtavan paljon arvokkaampi sille ehdokkaalle kuin se, että hän ostaa mainostilaa jostain lehden kulmasta. No, koska näin on, niin toki sitten toimintaa usein monet pyrkii suuntaamaan siten, että he tekisivät just siinä ennen vaaleja jotain, mistä he pääsisivät julkisuuteen. Ja kova sitten kipuilu ja nahistelu sitten ihmisten välillä, että ketkä saa mediatilaa ja ketkä ei. Jos sattuu hyvä tuuri ja joku tällainen iso
mitä Jyrki sanoo, että täällä ulkoinen eventti tapahtuu, joku tapahtuma, niin sitten siihen oheen monet pyrkii sitten liimautumaan mukaan. Mutta onpa hankalaa. Se on täysin ennustamatonta, että mitkä on ne isot aiheet silloin, kuka niitä pääsee kommentoimaan. Mutta ehkä niin kuin yleisesti ottaen, musta tämän niin kuin koko vaalivaikuttamisrakenteen voi jäsentää siten, että ihmiset luottaa joihinkin tahoihin, instituutioihin, henkilöihin. Ja koska kaikki tietää, että näin on, niin yleensä ne, jotka sitten valtaa hamuaa, pyrkii vaikuttamaan just näihin luottamussuhteiden kautta tuleviin ikään kuin kolmansiin osapuoliin. No ketkä on niin kuin luotettavia henkilöitä? Yleensä varmaan media pyrkii siihen, että media olisi luotettava taho. Yleisradio niin kuin nostaa luotettavuuden niin kuin ihan ylimmäksi arvokseen. No, sitten on tietysti, mihin luotetaan? Onko ne instituutioita, tutkimuslaitoksia, tieteilijöitä, professoreita? Ennen oli opettajia, pappeja, vanha joku ex-eversti jossain kylällä tai joku niin kuin kahvikerho. Mutta nämä on niin kuin pieniä porukoita. Ja mun mielestä mä oon aika paljon siitä mussuttanut, että miten niin kuin eri instituutiot ovat politisoituneet. Että mun mielestä joku esimerkiksi Sitra ei tänä päivänä ihan hirveästi mitään muuta kuin tuppaa ilmastokauhua pihalle ja sitten ehdottaa siihen jotain kaupallista ratkaisua. Ja mun mielestä niin kuin hirveän moni instituutio on politisoitunut ja tämä vähentää niiden käyttöarvoa taas semmoisena ikään kuin vakaana, neutraalina tahona, jolta sitten voisi kysyä. Mutta voi olla, että mun näkemys on täysin väärä, jos sitä katsoo sitten taas toiselta laidalta. Joku voi olla sitä mieltä, että oikein hyvä, että ottavat kantaa, mutta mä en ole sitä mieltä. Mitä sä, Jyrki? Niin, tai sitten se, että mikä tälle ajalle on ollut ominaista, on se, että käsitys siitä, että mikä on, niin, en sano, että mikä on totta, mutta mikä on tärkeää, niin on alkanut hajaantua. Että niin kuin taas mä edustan ehkä sitä laitaa poliittisessa kentässä, jonka mielestä ilmastonmuutos on se suurin haaste. Se ilmastopaniikki on ihan perusteltu. Ja mä en näe sitä niin kuin poliittisena asiana, vaan mä näen sen faktana. Ja sitten siitä ollaan eri mieltä, että onko se fakta sittenkään. Ja se on jotenkin niin kuin hämmentää vanhaa tutkijaa, että miten niin kuin faktan merkitys on muuttunut. Niin. Tämä ilmastokysymys on tietysti niin kuin valtavan suuri ja varmaan nyt leimaa voimakkaimmin kaikista aiheista. Ehkä maahanmuutto tulee siihen jollain tavalla rinnalle niin näitä vaaleja. Mutta kyllä tuossa mielestäni, niin kuin, mä en nyt sano, että ilmastoasiat sinänsä on propagandaa, mutta mä sanon niin kuin huomioon siitä, että miten propaganda yleensä toimii. Ihmiset pyritään pelottelemaan ja tavallaan niin kuin saattamaan tiettyyn tunnetilaan, jotta heidät voidaan johdatella hyväksymään itselleen negatiivinen ratkaisu. Jos ottaa tuosta pari hallituskautta sitten, niin Jutta Urpilainen laitettiin tilanteeseen, silloinen valtiovarainministeri, että jos emme saa nyt eurosopua aikaan, niin maanantaina pankit alkavat kaatua. Se on niin kuin mahdoton tilanne, mutta sen varjolla johdatellaan Euroopan johtajat vetää nimi alle EVM:ään miljardiluokasopimukseen ja tekemään Suomelle näissä oloissa näyttäisi olevan jumalattoman epäedullinen sopimus. Myös tuossa ilmastokysymyksessä oli tämä Matti Virtasen äskettäinen ulostulo, missä hän ei mun mielestä niinkään kiistä ilmiötä tai ihmisen vaikutusta siihen, mutta kylläkin argumentoi aika vahvasti siitä, että miten ja minkälaisessa niin kuin henkisessä moodissa meidän pitäisi alkaa tehdä asioita. Et pitääkö meidän kieltää turistilentäminen? Pitääkö meidän korvata kaikki hiilivoimalat ydinvoimalla? Mitä meidän pitää tehdä? Nostaa lämmityksen hintaa, sähköhintaa, mutta musta paniikkiratkaisut ei tämän tyyppisessä asiassa ole kauhean fiksuja, niin ja sen takia mä kritisoin sitä paniikkilietsoa. Jos tämän ottaa just tähän vaalikoneeseen, niin nyt ehkä vähän toistan itseäni, mutta mikä mun mielestä olisi just ollut tosi mielenkiintoista nähdä semmoinen vaalikone, mä en itse asiassa tiedä, että onko semmoista tehnyt, mäkään en ole ihan niitä kaikkia tehnyt, mutta semmoinen, että missä niin kun olisi ollut vaikka semmoinen rastiruutuun, että mitä näistä toimista näkisit hyvinä ratkaisuina ilmastonmuutoksen torjumiseen. Ja joko niin, että
olisi voinut jättää, olisi voinut ruksittaa ne kaikki, tai sitten vaikka jättää kaikki ruksimatta, mutta että siinä niin kuin olisi suoraan niin kuin nähnyt myös sen, että mitä ne konkreettiset ratkaisut on, koska kyllä mulla on semmoinen käsitys tai mututuntuma, sanokaa jos olet eri mieltä, mutta et kyllä hyvin monet ehdokkaat tällä hetkellä niin kuin tuo tätä ilmastopuolta vaaleissa esille ja niin kuin profiloituu sillä tavalla, että se on niin kuin tärkeää, että me pyritään ehkä se ilmastonmuutosta, ja mun täytyy voi sanoa, että voin avata omaa henkilökohtaista biasta sen verran, että kyllä munkin mielestä tämä on tärkeä aihe, mutta just se, että se mitä mä haluaisin tavallaan ehkä politiikkaan vielä enemmän, että mitä ne konkreettiset ratkaisut olisi, ja tavallaan niin kuin sitä, että vähän, että kuljettaisiin niitä ehdotuksia sillä loppuun asti. Nähtiinhän se puoluejohtajan vaalitentissä, että sitten kun niitä ruvettiin kysymään, niin siinä alkoi yksi sun toinen puoluejohtaja kiemurtelemaan niiden konkreettisten keinojen kohdalla, koska semmoisia mukavia vaihtoehtoja ei ole. Sepä se, ja sitten nämä vielä niin kuin iskee eri tavalla. Nyt me puhuttiin siitä Cambridge Analyticasta. No se perustuu sen persoonallisuustestiin, jolla voi itse asiassa, niin kuin, mä nyt kierrän vähän kaukaa, mutta tämä on niin kuin vähän hauska sovellus, että tavallaan niin kuin voi esimerkiksi miettiä, että mitkä persoonallisuuspiirteet on tyypillisiä nyt vaikka konservatiiveille tai liberaaleille tai vihreille tai kristillisdemokraateille. No vihreitä värittää avoimuus uusille kokemuksille. Tämä on niin kuin hyvin selvä tutkimushavainto, ja tämä on sinänsä yleensä ihan niin kuin avoimen ekstrovertin ihmisen piirre. No, jos vihreät tykkää matkailusta, mutta sitten taas niin kuin ilmastonmuutoksen ikään kuin torjunnan myötä pitäisi luopua lentämisestä, niin tämä ei olekaan kauhean helppo yhdistelmä. No, sitten niin kuin kotiseutuhenkinen ihminen voisi suositella nyt sit vaikka jotain Kuusamon tai Kajaanin niin kuin erämökkiä, mutta se onkin aika ikävää ikään kuin hyväksyä sellainen, jos sä oot niin kuin koko ikäs lentänyt reittilennolla johonkin niin kuin Balille tai Mombasaan. Mutta tämä niin kuin, just se ristiriitaisuus tässä musta keskustelussa on kauhean hassu. Musta Yleltä jos nappaa esimerkki, että miksi Mad Venturesin Riku Rantala reissaa ulkomaille, jos matkailu tuhoaa niin kuin luontoa. Ja sitten hän tavallaan niin kuin syyllistää muita, että nyt teidän pitää alkaa maksaa lentämisestä vähemmän. Mutta siis jos niin kuin kaukomatkailu on pahasta, niin eikö niin kuin mun logiikan mukaan silloin Rantalan pitäisi alkaa tehdä ohjelmaa Suomesta. Mutta hyvähän täältä on niin kuin ladella ohjeita ihmisille. Mutta mun mielestä niin kuin politiikassa lähtökohtaisesti sä kommunikoit jonkun tilannekuvan ja sitten arvotat eri ongelmat eri tavalla ja esität mielellään niihin ratkaisuja. Jos ihmiset hyväksyy nämä asiat, niin sä saatat saada luottamusta ja sitten taas niin kuin päästä lainsäätäjäksi. Mutta tässä tietysti kun vaikutetaan niin hirveän vahvasti monen ihmisen arkeen, niin mun mielestä tässä niin kuin se ristiriita tulee siinä, että onko itse valmis niin kuin nauttimaan omaa näkkäriään, vai haluatko vaan rajoittaa muiden tekemisiä? Että musta mä haluaisin näissä niin synkkaa. Tarvittaisiin oikeastaan semmoinen ilmastopolitiikan Iiro Viinanen, joka oli siitä käsittämätön, että se onnistui niin kuin myymään tai selittämään suomalaisille, että nyt tarvitaan kipeitä toimenpiteitä, ja suomalaiset vielä rakasti sitä siitä. Tässä muuten tulee mieleen kun vielä tähän vähän niin kuin ilmastoteemaan liittyen, tai ylipäänsä tämmöiseen niin kuin ekologiseen teemaan liittyen. Jostain mulla tuli mieleen tämä, että Helsinki muistaakseni teki päätöksen sulkea Lauttasaaren sillan, niin kuin, oliko se nyt Helsinkiin päin menevä? Yksi kaista pois. Ja silloin mä jostain kanssa luin siitä ja niin kun, tai tuli tämmöinen artikkeli vastaan, missä sanottiin, että hei, et eikö se olisi ollut ihan hyvä veto pistää ensin vaikka betoniporsaat sinne molempiin päihin, katsoa parin kuukauden ajalta, mitä tapahtuu ja sitten vasta tehdä se päätös. Tavallaan, että voidaan arvioida, että mitkä ne vaikutukset on. Niin tietyllä tavalla tässähän voisi ajatella myös, että olisi aika mielenkiintoista, että jos olisi olemassa vaikka semmoinen niin kuin kännykkäsovellus, josta sä voisit niin kuin ensin ikään kuin valita sen sun oman niin kuin
joka antaisi sulle sen niin kuin suosikkiehdokkaan ja sen toimenpiteet. Ja sitten se niin kuin sanoisi, että okei, että nyt jotta niin kuin sun elintapojen, tai että jotta sun elintavat olisi yhteneviä tämän ehdokkaan linjan kanssa, niin nyt sun pitää tehdä näin ja näin ja näin, tai olla tekemättä näin ja näin ja ainakin näin. Mun tapauksessa kävisikään aika hassusti, kun mulla on esimerkiksi ravintoterapeutin suosituksesta, mun pitää syödä paljon punaista lihaa, johtuen mun dialyysihoidosta. Mikä sinänsä nyt on ihan ymmärrettävä tässä tapauksessa. Mutta sitä vaan niin kuin miettii myös se, että jotenkin että on tosi helppo ajatuksen tasolla olla hyvien asioiden puolella, mutta just se, että kuinka helposti niitä sit noudattaa omassa elämässä on niin kuin toinen asia. Ja siis tässä tulee mieleen mun... Tuohon kyllä on sitten se, että myös politiikalla voidaan ohjata asioita, että ei tarvitse niin kuin kieltää ulkomaanlentoja, mutta esimerkiksi lentovero, jos saadaan, niin silloin niin siitä tulee... Sen kilpailukyky matkustusvaihtoehtona pienenee ja se ohjaa vähitellen kulutusta. Tai sitten kun me tehtiin tämä, että ruvettiin autoja verottaa päästöjen mukaan, niin suomalaisten rupesi ostamaan pienipäästöisempiä autoja. Siis se muutos oli paljon suurempi kuin osattiin ennakoida. Eli ei aina tarvitse olla niin kuin jyrkkä, ehdoton, ei tai kyllä, vaan meillä on myös näitä ohjauskeinoja, joita me käytetään koko ajan. Me esimerkiksi tuetaan lihan tuotantoa, koska meillä on ollut tähän asti politiikkana, että sen lihan pitää olla halpaa. Niin sen takia me ollaan satsattu siihen semmoista huomattavia määriä verorahoja. Hmm. Joo. Miten sitten taas, jos vielä vie tätä keskustelua takaisin vähän näihin vaalikoneisiin, niin näettekö te, että onko olemassa riskiä sille, että tämmöiset erilaiset niin kun eturyhmät pääsis vaikuttamaan niin kun näihin vaalikoneisiin? Tai onko semmoinen ollut mahdollista nyt, tai onko semmoinen riski, että niin voisi tapahtua tulevaisuudessa? Ainakin kysymyksen asettelun osalta, että kun sehän on myös vaalikoneissa tärkeä asia, että mitä kysytään, koska ne on sitten niitä asioita, jotka on agendalla, ne joista keskustellaan. Että jos pystyy joku intressiryhmä esimerkiksi nostamaan vaikka Itämeren kalastuselinkeinon niin tärkeäksi poliittiseksi asiaksi, se alkaa niin kuin pulpahdella vaalikoneisiin. Niin tämä on ehkä semmoinen niin kuin todennäköisin tapa, jolla intressiryhmät pystyisi vaikuttaa. Niin. Mutta tulee yksi verrokki, että ei liity vaalikoneeseen, vaan siihen, kun eduskunnassa oli, ikään kuin pohdittiin sitä, että pitäisikö tiedustelulakia sitten hyväksyä tai ei, sitten tulee tämä merkillinen rynnäkkö tähän venäläisten oletettuun asemapaikkaan sitten siinä, missä se oli jossain Kirkkonummen. Niin siis Turun saaristossa. Anteeksi, Turun saariston. Se oli vähän liian hyvä ajoitus, että nyt on niin kuin sisäinen uhka, joka sitten on torjuttava. Ja sitten siinä tilanteessa olisikin ollut helppo kansanedustajilla sanoa, että no ei tarvita lisävaltuuksia. Mutta kyllähän näitä niin kuin enemmän tai vähemmän niin kuin mediaiskuja tapahtuu, mutta se, että miten media päästään ne sitten... Jos mä pomppaan takaisin taas vaalikoneeseen, että päästääkö niin kuin median läpi, päästääkö kansanedustajat niin kuin omassa päätöksenteossaan ne vaikuttamaan vai ei, niin se on sitten taas niin kuin ammattitaitokysymys. Et mä en tiedä, puhutaanko vielä tuosta Yle Kioskin vaalikoneesta, joka on mun mielestä aivan uskomaton niin kuin ilmestys siinä niin kuin ohjailevaisuudessaan. Mutta siinä esimerkiksi siinä on 13 kysymystä ja yksi niistä koski niin kuin translain uudistusta, ja enpä se ole vielä niin kuin nähnyt ennen tollasta, että sulle näytetään niin kuin minuuttikaupalla videota, missä niin kuin teinit argumentoi sen puolesta täysin yhdenmukaisesti, että kyllä niin kuin pitäisi hormonihoidot voida aloittaa alaikäisenä. Ja mun mielestä se oli kuin suoraa Trasekin ry:n ikään kuin jotain julkilausumaa olisi lukenut, mutta kun tämä on Ylen vaalikone, nuorille suunnattu vaalikone, missä niin kuin hyvin vahvasti suolataan se mielipide semmoisella niin kuin tunteenomaisella nuorten silmiin katsovalla niin kuin anelulla, että tämä on tärkeä asia heille, mutta mun mielestä tuossa tapauksessa näyttää aika ilmeiseltä, että on annettu jonkun eturyhmän
tai niin kuin poliittisen näkemyksen vaikuttaa. Sitä olisi voinut tasapainottaa jollain vastakkaisella näkemyksellä tai sitten jättää kokonaan pois, mutta mun mielestä tuossa on erittäin paha epäonnistuminen kyllä Yleltä. Se oli sillä tavalla kun mielenkiintoinen vaalikone, että siinä annettiin poikkeuksellisen paljon taustatietoa. Yleensähän niissä on niin kuin mahdollisimman, niin kuin oli aiemmin jo puhetta, mahdollisimman suppea se intro just, että se pysyisi neutraalina, mutta sitten tosiaan mitä enemmän sitä tietoa annetaan, niin sen vaikeampaa ja tärkeämpää on, että se on monipuolista ja neutraalia. Ja koska olen tuon kyseisestä vaalikonevastauksesta jotain mieltä, niin olen ehkä vähän jäävi arvioimaan sen onnistuneisuutta, mutta ymmärrän tämän ongelman. Koska mä sanon, että jos siinä olisi ollut pelkästään toista kantaa, joo, niin mä olisin ollut ihan yhtä tuohtunut. Mielestäni tämä oli hyvin tekijöidensä näköinen kyllä tämä vaalikone, mutta tällainen, niin kuin, mä en ole näin vahvaa ohjailua nähnyt koskaan missään. Niin kuin olet tietysti molemmat siitä samaa mieltä, että tässä niin kuin tämän ohjailun määrä ei tuntunut, että se ohjailun määrä pikkasen meni yli. Tai meni yli pikkasen tai enemmänkin. Tiedon määrä oli hyvä asia, mutta en mä sen nyt ilmoitoilisin poliittisesti korrektisti, mutta siinä olisi voinut olla tarkempi sen kanssa, että on moni, jos kerran kysymyksessä on jaa tai ei, niin informaatio pitäisi kattaa myös se koko kirjo. Eli vai niin kuin, että se voisi sanoa näin, että se oli jossain määrin yksipuolista se informaatio, mikä... Kyllä, vaikka itse saatoin olla samaa mieltä, niin kuten sanottu, jos olisi ollut yksipuolista toiseen suuntaan yhtä paljon, niin olisin ollut kovin tuohtunut. Joo. Mites sitten taas Matias tekee mielikin kysyä näin, että onks, kun selkeästi suhtaudut tähän kriittisesti, niin että jos tämä ei olisi ollut Ylen vaalikone, vaan esimerkiksi... Hei, nyt itse asiassa katsojille ja kuuntelijoille tiedoksi, otetaan tähän näin semmoinen minuutin paussi. Tämä leikkaantuu, jatketaan ihan kohta. Okei, eli pahoittelut pienestä välikatkosta, mutta niin sitä, mitä olen kysymässä tässä näin, että jos tämä ei olisi ollut Ylen vaalikone, vaan esimerkiksi Hesarin vaalikone, niin olisitko se silloin ollut, niin kuin, tai olisiko tämä suhtautuminen ollut erilainen? No Ylellä on myös julkisen palveluyhtiönä pakko tehdä neutraalia kamaa. Tämä ei ollut sellaista. Yksityinen yhtiö on vapaampi toimii. On vapaampi, mutta se täytyy muistaa, että Helsingin Sanomat on kahden vaalipiirin tärkein media. Niin vaikka se onkin yksityinen yhtiö, niin sen valta on niin suuri, että sen tulee myös noudattaa sen vallan mukana tulevaa vastuuta. Okei, just hyvä. Hei, nyt meillä on melkein puolitoista tuntia takana. Kiitoksia teille molemmille. Kiitos. Kiitoksia katsojille ja kuuntelijoille. Ja muistakaa seurata puheenaihetta sosiaalisessa mediassa, eli twitter.com/puheenaihe.fi, instagram.com/puheenaihe.fi, facebook.com/puheenaihe ja youtube.com/puheenaihe. Mut hyvä. Hei, kiitoksia. Kiitos. Kiitos. No niin.